Hei, tässä hissivideossa ollaan naalipolku 2A:n hississä. Viime suuntanahan otin myös naalipolku 2B:n hississä. Tämä on samanlainen, mutta kuitenkin peilikuva. Eli mennään sisään. Ja kerroksia on tosiaan sama määrä. Sitten vaikka nelosen. Noin. Kiilautumisvaara tosiaan. Ja sitten vaikka vielä vitoseen. Minulla ei tästä ole kauhean paljon enää sanottavaa, kun oltiin viime viikolla samanlaisessa hississä, niin mennään vaikka sitten tänne K-hun ja lopetellaan video sinne. Hälytysnappi, stop-nappi, 345, K12. Näin. Ja tosiaan sitten voitaisiin lopettaa tämä hissin video. Nämä ovat myös ihan jänniä, nämä tällaiset manuaaliouviset hissit, joten toivottavasti niitäkin tulee sitten jatkossa vastaan. Hei hei.